Joo, hei, hyvää tätä iltapäivää mun puolesta ja tästä myös niin kuin Henrikan puolesta. Seuraavassa sessiossa muutama puheenvuoro tulee tarkentuu ja vähän alkuperäiseen on muuttunut, kuulette niistä kohta, mutta meidän ajatus tässä juoksutuksessa oli se, mikä tuossa äsken vilahti. Toisin sanoen, me kuullaan kohta Rillin terveisiä ja näkemyksiä siitä, että no missä tämä ala menee ja miltä se näyttää nyt vähän eteenpäin katsottuna tulevina vuosina ja hetkinä. Ja Henrikka siitä totta kai meille kertoo. Ja sen jälkeen me pikkasen taustataan Green Building Councilin kuulumisia, näkemisiä ja tekemisiä. Ja sen jälkeen kuullaan noita aihetta sivuavia puheenvuoroja, mitkä tuossa äsken vilahti. Eli tällä juoksutuksella olkaa valmiita ja jatkatko tästä? Yes. Kiitos ja tervehdys kaikille munkin puolesta. Mä oon siis Henrikka Hellström, Rillissä jäsenyydestä ja viestinnästä vastaava johtaja. Loikkasin tässä nyt parin tunnin varoitusajalla tähän rooliin, koska Miimu viime hetkillä, Miimu Airaksinen, meidän toimarini, oli estynyt. Joten jos tulee hirveän tiukkoja kysymyksiä, niin sitten palaamme niihin myöhemmin. Mutta niin kuin tiedätte, tuossa diassa näkyy näitä jokaiselle varmasti salissa olleille tuttuja lukemia. Euroopassa rakentaminen kuluttaa enemmän raaka-aineet kuin mikään muu teollisuuden ala, noin 50%. Ja rakentaminen ja rakennusten purkaminen tuottaa jätteistä myöskin sen lähes puolet. Ja käyttö aiheuttaa sen reilun kolmanneksen energiakulutuksesta ja saman verran melkeinpä noista hiilidioksidipäästöistä. Olemassa olevien rakennusten korjaaminen on merkittävää etenkin sen kannalta tietenkin, että heikkokuntosi osa, toi 15%, kuluttaa noin neljänneksen energiasta. Ja asuinrakennuksilla, kuten toi kuva kertoo, niin on tässä merkittävä rooli. Ja tämän haasteen taklaamiseksi tarvitaan uusia liiketoimintamalleja ja uudenlaisia rahoitusmalleja, että saadaan rahoitettua nämä energiakorjaukset nyt ja tulevaisuudessa. Esimerkkinä ESCO-rahoitusmalli, jossa ulkopuolinen palvelun tarjoaa ja ottaa vastuun energiatehokkuusinvestoinnin rahoituksesta, toteutuksesta ja säästön syntymisestä. Ja kuten Raklin Mikko tuossa puheenvuorossaan puhui paljon tästä tilatehokkuudesta, niin tilatehokkuus on yhtä kuin energiatehokkuus. Ja tarvitaan uudenlaisia ajattelutapoja, uudenlaisia ajattelumalleja, jotta päästään hyödyntämään tätä tyhjää toimistotilaa muun muassa. Hyvänä esimerkkinä eilisessä Hesarissa oli muun muassa ruskea suolle rakennettava uusi hotelli, jota käytetään öisin hotellina päivisin toimistokäytössä. RIL yrittää tuoda myös laajasti näitä rakennetun ympäristön eri näkökulmia esille omissa tilaisuuksissaan. Meillä on muun muassa tämmöisiä tietoiskuja, joita voi seurata etänä. Niitä on useampikin kuukaudessa. Ja pyritään palvelemaan jäsenistöjä alaa muutenkin sillä, että saadaan vietyä tätä viestiä eteenpäin. Ja toki niin kuin pelkkä korjausrakentaminen ei riitä, koska sitten 30-40 vuoden päästä nämä tällä hetkellä rakennettavat rakennukset on määräävässä osassa rakennuskantaa. Ja remonttiässä sitten silloin. Ja vaikka Suomessa tehdään tosi paljon hyviä toimenpiteitä energiatehokkuuden eteen, niin tässä Tallinnan yliopiston ja Suomessakin tunnettu Jare Kurnitskin diagrammin mukaan, niin esimerkiksi Virossa niin ollaan vieläkin kunnianhimoisempia näiden tavoitteiden edessä. Ja on merkittävä miettiä myös niitä
materiaalien päästöjä ja toki kierrätystä myöskin. Jotta sitten tietysti tieto leviää ja meilläkin noin 6000-päinen jäsenistö saa mahdollisimman kattavasti tietoa tästä aihepiiristä, niin kuten mainitsin, niin noiden tietoiskut on yksi pieni osa tätä, mutta sitten tietysti RIL julkaisee vuositasollakin noin 10 käsikirjaa tai ohjetta alalle. Ja sitten meillä on kansainvälisiä seminaareja, konferensseja 6-7 tänäkin vuonna. Ja lisäksi vielä niin täydennyskoulutusta toki joka sektorille. Tärkeintä on tietysti huomioida koko elinkaari ja kaikki toimii, että pyrkii löytämään ratkaisuja, joita voidaan skaalata sitten laajasti. Tuossa on esimerkkejä näistä aiemmin mainitsemastani tilaisuuksista. Ja RIL organisoi muutaman muun tahon kanssa viime vuonna tämmöisen hiilineutraalisuus tulevaisuus nyt pyöreän pöydän keskustelun. Ja sitten muun muassa RIL Summitissa oli aiheena rakentaminen talouden ja hiilineutraaliuden vedettävänä vai vetäjänä. Ja sitten esimerkiksi ensi syksynä järjestetään WDP-konfa, World Digital Built Environment Summit, joka on nyt ensimmäistä kertaa tämmöinen kahden maan välinen, eli sekä Helsingissä että Tallinnassa. Ja siellä on puhumassa muun muassa Stanfordista niin Martin Fisher, joka on tutkinut tuottavuuden vaikuttavuutta, kuinka se palvelee kestävää kehitystä. Ja kaikessa tässä niin tietysti pyritään koko ajan huomioimaan meidän nuoret jäsenet, alan nuoret toimijat laajasti, ja järjestämme myös teekkareiden kanssa yhdessä tilaisuuksia Tampereella muun muassa 3 kertaa jo yhdessä rakennuslehden kanssa organisoitu tilaisuus rakentamisen tulevaisuus. Ja varmaan on se, että aina tältä nuoremmalta sukupolvelta niin tulee kyseenalaistamia ja hyviä näkemyksiä siihen, että kuinka pitäisi edetä parhaiten tässä näissäkin kysymyksissä. Mut kiitos Mikko, jatkatko sä tästä? No hei, näinpä tehdään, mutta pitää nyt tästä kuvasta sanoa, että eikö ole mahtava kuva niin kuin tällaisena, että, että tällä asenteella eteenpäin. Kiitos RILin tietoiskuista. Seuraavaksi tulee pari katsaustua meiltä päin. Ja mä toivon, että niin tuosta äskeisestä kuin tästä mun parista seuraavasta kalvosta, niin saatte vähän näkemystä siitä, että mitä on tapahtumassa näiden tässä seminaarissa käsiteltyjen teemojen niin kuin rinnalla ja mitkä teemat ja kenties ratkaisut on siellä niin kuin esillä. GPC:n kannalta me ollaan ajateltu, että tänä vuonna näitä ratkaisuja pitää saada aikaiseksi, ja samaa viestiä minä olen kuullut tässä seminaarissa noissa alkupuheenvuoroissa, että tämä ja tulevat vuodet on ratkaisevia vuosia, jotta me päästään sanoista tekoihin ja saadaan niitä konkreettisia tuloksia ja sitä kautta esimerkiksi päästövähennyksiä aikaisiksi. Meidän positiivishenkinen viesti yhteisesti meille koko alalle on toi, mitä tuossa suunnilleen lukee, että me ollaan asetettu niitä tavoitteita monissa organisaatioissa ja valtiotasollakin, ja nyt on aika ruveta saamaan aikaan niitä konkreettisia tekoja ja toimenpiteitä, jolla mennään eteenpäin, ja me halutaan pyytää, että kerrotaan niitä avoimesti toisille, kuten täällä tänään esimerkiksi ollaan tehty. Eli mennään niin kuin positiivisuuden kautta eteenpäin tietoa jakajan ja siitä oppien, ja siksi me ollaan kutsuttu tätä vuotta ja kutsutaan sitä vuotta ratkaisun vuodeksi. Ja tervetuloa mukaan tähän vuoteen. Mä kerron teille 4 pikasta välähdystä siitä, mitä GPC:n tämä vuosi tai tämä hetki nyt pitää sisällään tässä vähähiilisyyden teemassa. Tuossa on ne otsikot, pari sanaa toimikunnista, vähän keisseistä, pikkasen eurooppalaisista kehityshankkeista ja sitten vinkkinä yksi avoin kirje. Me mennään aika nopeasti ja kysymyksiä sitten tarvittaessa niin kuin loppuun. Mutta me ollaan iloisia siitä, että me saadaan tehdä laajaa yhteistyötä monien teidän ja monien muiden kanssa.
Meidän yksi keskeinen tekemisfoorumi on meidän toimikuntajoukko. Meillä on noin 300 asiantuntijaa viidessä toimikunnassa parissa asiantuntijaryhmässä miettimässä vähähiilisyyteen tai kiertotalouteen tai kestävyyteen liittyviä kysymyksiä. Ja pikaisena välähdyksenä meidän toimikunnat on tuossa noin 5. Vähähiilinen rakentaminen on nimenomaan tämän seminaarin aihepiiri, eli siellä rakentaminen peruskorjausteemassa. Hiilineutraalit kiinteistöt jatkaa sitä olemassa olevaa kiinteistökantaa. Kestävät alueet tarkoittaa maankäytön suunnittelua ja kaavoitusta, eli aluetasoisia kysymyksiä. Infra, mikä tämä mahdollisuus, tämä kestävä infra meille onkaan, niin kuin tuossa tiekarttapuheenvuoroissa sanottiin, aika isot massat siellä ja viestintä tekee viestintää. Tuossa kalvolla näette nopeasti meidän luottamushenkilöpuheenjohtajia, jotka tätä työtä on luotsaamassa eteenpäin. Kenties tämän esityksen yksi semmoinen pihvi on suunnilleen tämä kalvo, jossa lienee paljon pientä printtiä. Ja se, mitä tässä kohta näkyy, on toimenpiteitä ja ratkaisuja ja asioita, joihin meidän toimikunnat haluaa keskittyä tänä ja ensi vuonna omassa toiminnassaan. Ja ensimmäisenä vähähiilinen rakentaminen toimikunta on suunnitellut tämmöisiä juttuja, eli tulkaatte ja tulkaamme tietoiseksi siitä, että mitä on käynnissä ja tervetuloa tänne niin kuin mukaan ja tehdään näitä totta kai yhdessä. Täällä on todettu, että vähähiilisen rakentamisen termeissä voisi olla terävöittämisen paikkaa. On tarvetta määritellä sitä, että no mitä se hiilineutraali rakennus mahdollisesti Suomessa voisi olla. Halutaan nostaa esiin niitä keissejä tämän toimikunnan toimesta, koota vähähiiliseen rakentamiseen liittyviä ohjeita tai tehdä tiedonjakoa sen noin 60 hengen kanssa, ketkä toimikuntaa kuuluu. Ja täällä on ideoitu esimerkiksi sitä, että no eiköhän meidän Suomessa pitäisi tehdä yksi tämmöinen niin sanotusti vuoden paras vähähiilisyyttä edistävä hanke, kilpailu tai vastaava. Katsotaan, minä ajankohtana se tulevina vuosina toteutuisi tänä tai ensi vuonna. Hiilineutraalit kiinteistöt toimikunta on suunnitellut tämän tyyppisiä ratkaisuja meille yhteisesti ja tehdään näitä siis yhdessä. Painotan sitä. Täällä sama juttu. Tiettyjä termejä ja käsitteitä tarvii tarkentaa. Laskentaraportointisäätöjä siellä käyttövaiheessa voisi olla tarpeen terävöittää tai ainakin opetella. Tarkoitus on koota vähän sellaista porrasmallia tai ohjeistusta, että no millä askelmerkeillä hiilineutraalisuus voisi olla mahdollista. Mitäs nuo päästökompensaatiot tässä meidän alalla? Se on vähän vieras juttu meille monille. Voisi olla paikalla ottaa sitä hommaa haltuun, tehdä siihen vähän kiteytyksiä tai kenties opasta. Kestävä aluesuunnittelutoimikunta on tunnistanut haasteekseen tai mahdollisuudekseen sen, että kyllä meidän pitää vähän tuossa MRL-uudistuksen hengessä päästä siihen, että aluesuunnittelun ratkaisut eli kaavat tähtää hiilineutraaleihin ratkaisuihin. Miten se tapahtuu käytännössä, niin olkoon toi toimikunta yksi apuväline tämän kysymyksen miettimiseen. Kestävä aluesuunnittelu määritelmä päivitetään, tuodaan käyttöön, lanseerataan uutena syksyyn mennessä. On olemassa näitä aluesuunnitteluun liittyviä työkaluja, niin viestitään niille. Ja kestävä infra. Tätä me ollaan tässä puhuttu kanssa eteenpäin. Sitä ollaan sivuttu tänään. Olisi hienoa, että kaikissa infrahankkeissa jatkossa on kestävyyskriteerit tavalla ja toisella mukana. Se on mun mielestä asia, missä meidän pitää Suomessa päästä eteenpäin ja tämä pitää niin kuin nostaa pöydälle. Se päästölaskentamenetelmä on toinen seikka, missä on tekemistä niin kuin tuossa äsken kuultiin Matin eräässä vastauksessa. Meidän pitää kertoa paremmin meidän kestävän infran esimerkkihankkeista ja me halutaan koota sitä tietoa tämän toimikunnankin kautta viestiin niistä. Siinä sitä tekemistä varmaan riittää. Ja viestinnän näkökulmasta tämä vuosi toivottavasti tuo tullessaan parhaista käytännöllistä jakamista, ratkaisuista viestimistä, blogikirjoituksia, avoimia kannanottoja. Syksyllä me järketään World Green Building Weekiin. Eli summa summarum tällaisia. Ja kun mä sanon nyt jo kenties kolmatta kertaa, että meidän pitää mielestäni jakaa kokemuksia, niin yksi työkalu niiden kokemusten jakamiseen on tuon nettisivun takaa löytyvä kestävän rakennetun ympäristön referenssipankki. Mä tiedän, että sieltä puuttuu tosi monet hyvistä hankkeista, mutta mä esitän sen kutsun, että tulkaa mukaan ja kertokaa siitä, että mitä tänne pitäisi lisätä, niin me opitaan toisiltamme. Tämä on yksi niistä tekemisistä, joita me ollaan tänä vuonna puskemassa eteenpäin.
Me ollaan puhuttu kansainvälisestä yhteistyöstä, kuultu timanttinen alustus siihen liittyen. Me ollaan kuultu Levelsistä, että miten se on kehittymässä tänä vuonna. Ja siitä aiheesta mä jatkan lyhyesti toteamalla, että Green Building Council Finland on mukana tällaisessa Life Levels-hankkeessa, jota tekee, onko tässä nyt 8 eurooppalaista Green Building Councilia yhteistyössä. Ja sen tavoitteena on tukea Levels-menetelmän hyödyntämistä ja soveltamista julkisiin hankintoihin tässä meidän teemassa. Jessica Karhu tuolta meidän tiimistä tätä hanketta luotsaa eteenpäin. Kysykää Jessicalta tarvittaisi lisää. Tässä kalvolla on aika paljon kenties kirjauksia, mutta mä poimin siitä tämän Suomea koskevan osuuden, eli sen, että julkisissa hankinnoissa on tarpeen entistä enemmän ja määrätietoisemmin käyttää näitä kestävyyteen liittyviä kriteereitä ja esimerkiksi elinkaaren hiilijalanjäljen käyttöä. Ja tämä hanke tulee tekemään tiettyjä selvityksiä tässä aihepiiristä, järjestämään koulutusta, seminaareja ja kokoamaan sitten tätä raportointitietoa seuraavan noin 2 vuoden aikana. Eli tukee niin sanotusti julkista tekemistä. Ja mun viimeinen tietoiskuhenkinen viesti teille on se, että tuossa noin viime viikolla, vai oliko se just edellisellä viikolla, helmikuun lopussa, julkaistiin tämmöinen avoin kirje suunnattuna kiinteistön omistajille, kiinteistöalan vaikuttajille, ja tässä me viestitään siitä käyttövaiheen päästöjen minimoinnista ennen kaikkea siitä teemasta, ja kannustetaan itse jokaista meitä miettimään, että onko meidän tavoitteet kohdillaan. Tämä näin tietoiskuna, ja sen jälkeen ehkä siirrytään tiukempaan asiaan, jos niikseen. Mitä kuullaan seuraavaksi? Me kuullaan Skanskan Miisa Tähkäsen puheenvuoro aiheesta ja otsikolla How to say zero in Swedish and use it in Finnish lessons learned from the Net Zero Carbon Pilot Project in Sweden, mikä on todella mielenkiintoinen teema. Sen jälkeen jatketaan vähän Ylvan suuntaan, asuntomessujen suuntaan, mutta nyt toivotetaan Miisa sinut tervetulleeksi ja opitaan, mitä tapahtuu Ruotsissa, joten lämpimästi tervetuloa.